kuusi. Siinä se olla pönöttää. 10 kesää olet luvannut, että tämä suvi jää kuusi hirvityksen viimeiseksi. Ja nyt olet päättänyt tehdä lupauksestasi totta. Tästä ilahtuvat sekä vaimosi että naapurin Rami, jonka tonttia puukammotus myös varjostaa. Rautakaupasta olet ostanut tukkimiehen kirveen ja varmuuden vuoksi myös pitäjän järeimmän moottorisahan. Vaimo ehdotti metsurin palkkaamista, mutta mitäpä se parempi puolisko muka puukaadosta tietää. Mökkisi kulmalta aukeaa väylä, johon kuusen on hyvä kellahtaa. Se kun osuu passelisti naapurin huussin ja lapsiesi leikkimökin väliin. Kevyt itätuuli puhaltaa. Aloitat kirveellä. Ensimmäinen iskusi löytää rungon. Kaksi palaa kaarnaa irtoaa, toiset kaksi kaarnapalaa. Tunnin kuluttua voit laskea ensimmäiset vuosirenkaat. Ehkä kirves on liian tylsä. Vedät monen mopon päihittävän metsin kauhusi käyntiin. Tärinä on halkaista kallosi. Lähestyt illan hämyssä seisovaa kuusirumilusta. Et ole syönyt, etkä juonut koko päivänä. Ja voimasi alkavat jo ehtyä. Lupaat kuitenkin itsellesi, että tällä tontilla nukkuu ensin kuusi, sitten sinä. Terä uppoaa runkoon. Yhtäkkiä kuulet räsähdyksen. Kivusta huolimatta se ei tule selästäsi. Näet, kuinka puu lähtee kallistumaan. Maan vetovoima ottaa lopultakin voiton. Ja itätuuli. Todistat, kuinka tuulen puuska tavoittaa oksat ja ohjaa koko komeuden naapurin huussin niskaan. Istut kannonnokkaan. Mietit, että ehkä naapurin Rami ei tästä niin ilahdukaan. Mutta toisaalta eipä ole kuusi rumilus kiusana enää. Eiköhän se huussikaan niin hääppöiseltä näyttänyt. Mittailet katsellasi maassa makaavaa kuusen runkoa ja keksit, että siinähän on sitä puutavaraa, josta rakennetaankin Ramille oikein komea uusi huusee. Oikea huussien Sagrada Familia. Siellä kelpaa Ramin istuskella. Juhlallinen on myös sinun olosi nyt. Huomaat katsovasi silmästä silmään metsiemme kruunamatonta kunnasta. Hirmuista petoeläintä. Et pelkää kohdata otusta, sillä omatuntosi on puhdas. Kätesi ei vapise, kun ojennat sen kohti tuota otsuksi ja kontioksi mainittua otusta ja... Luet petoeläimen alta sanat. Karhu. Täyttä olutta. Mittailet rantakaistaletta katseellasi. Siihen se rantasauna nousee. Tukevasti rantakallion päällä. Mielessäsi kaikuvat vaimosi sanat. Hyvin suunniteltu on. Puoliksi tehty. Mutta montako rantasaunaa se vaimo mukaan on rakentanut. Kyllä työntekijänsä opettaa. Suunnitelmiesi mukaan yhdeltä raavalta mieheltä menee saunan rakentamiseen 3 päivää ja 3 yötä. Mutta koska mukana hommissa on naapurin Rami, niin 2 päivää saa riittää. Perustukset valettiin jo viime kesänä, eikä betonissa säästelty. Ensimmäinen vasara on järven pohjassa, mutta toisella homma luistaa jo varsin mallikkaasti. Runko kohoaa silmissä ja vatupassi saa edelleen viettää ansaittuja lomapäiviä. Päivä taittuu illan hämyksi. Koska Suomen kesä on lyhyt, päätät uhrata nukkumiselle tasan 0 tuntia. Yöttömässä yössä jatkat sahaamista ja naulaamista kuin viimeistä lomapäivää. Aamun sarastaessa suostut päästämään Ramin nukkumaan. Kaikki eivät jaksa kuten sinä. Jatkat aheltamista. Uusi päivä on jo pitkällä, kun yhtäkkiä kuulet, kuinka auto kaartaa pihaan. Sieltä nousee ulos virallisen näköinen mies. Vaihdatte esittelyitä. Hän esittelee itsensä rakennustarkastajaksi. Sinä esittelet hänelle saunasi, joka on kiuaskiviä vaille valmis ja aivan kertakaikkisen komea pytinki. Herran rakennustarkastaja tuo lain ja järjestyksen lähettiläs Suomen salomailla myöntää näkemyksesi, mutta kakistaa sitten suustaan huolellisesti artikuloidut sanat. Toi sun saunas on liian lähellä rantaa. Sitä pitää siirtää 30 metriä mantereelle päin.
Auto kaartaa pihasta. Jäät epäuskoisena tuijottamaan kinttupolulle häviäviä perävaloja. Istut kannon nokkaan. No joku voisi tästä jo masentua, mutta et sinä. Päätät, että kyllä te Ramin kanssa kahteen Pekkaan aina yhden saunan saatte hilattua. Mutta vasta huomenna. Kannat kiuaskivet sisään ja ladot ne huolellisesti kiukaalle. Sytytät pesän ja valmistaudut nauttimaan. Huomaat, että lähietäisyydeltä sinua tuijottaa suomalaisten metsien ikiaikainen valtias. Hirmuinen peto. Latinankieliseltä nimeltään Ursus Arctos. Se katsoo sinua kannustavasti suoraan silmiin. Ojennat kätesi kohti otusta ja... Luet petoeläimen altasanat. Karhu. Täyttä olutta. Leppoisa lomapäivän aamu. Luvassa tikanheittoa, loikoilua ja taas tikanheittoa. Siinä välissä pitää tosin irrottaa tämä kanto. Parempi tehdä se heti aamusta, ajattelet. Isket rautakangen kannon juureen. Se kolahtaa ikävästi kiveen. 3 tunnin kuluttua olet kammenut kiven jo melkein ylös. Ja pian pääset käsiksi itse kannon juuriin. Korvissasi kaikuvat anopin sanat. Ei taida noilla lihaksilla. Alkuillasta muiden mennessä saunomaan olet saanut kannon toisen reunan irti maasta. Jokainen lihaksesi vapisee. Hikoilet kuin sieni. Ruumiissasi ei ole paikkaa, johon hyttynen ei olisi pistänyt. Joku saattaisi nyt tirauttaa kyyneleen, mutta sinähän et sitä tee. Yöllä kuulet kuikan huudon järven suunnasta. On vielä valoisaa, mutta tuska sumentaa silmäsi. Onnista voimarippeesi äärimmilleen. Kuulet äänekkään rusahduksen ja tunnet, kuinka taakkasi yhtäkkiä kevenee. Silti silmissäsi näkyy pelkkää mustaa. Tuota mustaa taustaa vasten piirtyy keltaisen sävyinen kuva voimakkaasta pedosta, kunnioitusta herättävästä mesikämmenestä, suomalaisten metsien kruunaamattomasta kuninkaasta ja... Silmäsi avautuvat sen verran, että erotat kontion kuvan alta sanat. Karhu. Täyttä olutta. On synkkä yö. Olet matkalla maakellariin. Taskulampun patterit pettävät luottamuksesi, mutta pimeyden voimat eivät sinua pysäytä. Löydät tiesi perille. Laskeudut portaat alas. Et näe mitään. Isket pääsi oven karmiin. Isku saa sinut näkemään tähtiä. Ne auttavat sinua löytämään sen, mitä olet hakemassa. Poistut kellarista, kohotat kätesi ja kiität taivaan kappaleita avusta. Pilven takaa esiin työntyvä kuu vastaa kiitokseesi ja valaisee kädessäsi olevan esineen kyljestä uljaan petoeläimen kuvan. Ja sanat, karhu, täyttä olutta. On perjantain alkuilta. Takana viikko oravan pyörän polkemista. Edessä viikonloppu omalla mökilläsi. Tuntisit olosi varsin rentoutuneeksi, ellet olisi juuttunut 3 tunniksi ruuhkaan. Autosi ilmastointilaite ei toimi. Tiestä märkä paitasi on liimautunut selkääsi vasten. Vaimosi, joka on sinua parempi kuski, on nalkuttanut loputtamalta tuntuvan ajan siitä, kuinka sinun olisi pitänyt valita toinen reitti. Takapenkillä lapsesi ovat yllättäen 2 sekuntia hiljaa, mutta kiljumisen aiheuttama tinnitus korvissasi ei lakkaa hetkeksikään. Muhkuraisella mökkitiellä autosi pohja kolahtaa ilkeästi kiveen ja sammuu siihen paikkaan. Nouset ylös ja ryhdyt työntämään. Viimeiset metrit ovat jyrkähköä ylämäkeä. Työnnät työntämästä päästyäsi. Tunnet, kuinka voimasi alkavat ehtyä. Mutta saat kun saatkin puskettua pesuesi perille. Mutta sinä et ole vielä perillä. Viimeisillä alkumiehen voiman rippeilläsi raahaudut kohti maakellaria. Riuhtaiset oven auki. Hiestä sumeat silmäsi näkevät hetken aikaa pelkkää mustaa. Mustaa.
Tuota mustaa taustaa vasten piirtyy keltaisen sävyinen kuva metsiemme kruunaamattomasta kuninkaasta, Suomen kansalliseläimestä, otsoksi ja kontioksikin mainitusta otuksesta ja... Silmäsi avautuvat sen verran, että kykenet lukemaan petoeläimen alapuolelta sanat. Karhu. Täyttä olutta. Aurinkoinen kesäpäivä on vaihtunut myöhäisen illan varjoon himmeään. Istut kesämökkisi hämyisen saunan lauteilla, tuoreen vihdan tuoksun nenässäsi. Punanahkainen appiukkosi hikoilee ja ähisee vieressäsi. Hän on juuri heittänyt kiulusta 3 kauhallista vettä kiukaalle, jonka kyljet hehkuvat punaisena sulamispisteessä. Ja tuomiopäivän tuloa ennustavan sihinän tunkeutuessa tärrykalvoihisi tunnet, kuinka löyly lähtee itsensä paholaisen kidasta, puree ja raastaa nahkaasi julmemmin kuin koskaan aikaisemmin. Tiedät, että et voi laskeutua lauteilta ennen appiukkoasi. Nesteet pakenevat kehostasi. Kuivuneesta kurkustasi kuuluu pelkkää korinaa. Ehdit nähdä lämpömittarin näyttävän 150 celsiusastetta ennen kuin silmäsi sumenevat. Näkökenttäsi hämärtyessä kuulet appiukkosi rymistelevän alas lauteilta. Hetken aikaa näet pelkkää mustaa. Tuota mustaa taustaa vasten piirtyy keltaisen sävyinen kuva metsiemme kruunaamattomasta kuninkaasta. Tuosta uhkaavasta karvaisesta pedosta, joka latinankieliseltä nimeltään on Ursus Arctos. Ja silmäsi avautuvat sen verran, että kykenet lukemaan petoeläimen alapuolelta sanat. Karhu. Täyttä olutta. Bussin perävalot katoavat hiekkapölyyn. Seisot koskemattoman erämaan äärellä ja tunnet itsesi sen alkukantaiseksi valtiaaksi. Otat kompassistasi suunnan ja lähdet kohti pohjoista. Tämä se on miehen elämää. Tarpoessasi yhä raskaammalta tuntuvaa rinnettä ylös mietit, onkohan kaikki varmasti mukana. Tuumailusi keskeytyy, kun vatsasi ilmoittaa lounastunnin lähestyvän. Istahdat mättäällä ja lasket rinkan selästäsi. Sitten se valkenee. Ihmettelemäsi kolina muutama tunti sitten oli rinnettä alaspyörinyt retkikeittimesi. No, läästä makaronia voi raakanakin popsia. Illalla sitten makkaraa nuotiolla. Jatkat matkaasi. Toteat henkilökohtaisesti, että kyllä. Kyllä täällä pohjoisessa niitä hyttysiä tosiaankin riittää. Hieman enemmän kuin lääkärin määrää. Vaimo tietenkin yritti hyttysmyrkkyjä tunkea matkaasi, mutta torjuit yrityksen päättäväisesti. Ei semmoisilla erämiehet ennenkään lätränneet. Niitä rankaiset nyt itseäsi läpsimällä ankarasti poskiasi ja niskaasi. Yhtäkkiä huomaat olevasi keskellä upottavaa suota, vaikka mielestäsi sitä ei ollut karttaa merkitty. Jokaisella askeleellasi uppoat polvia myöten litisevään silmäkkeeseen. Tummien pilvien mukana tuoma kaatosade varmistaa, etteivät pelkästään jalkasi ole litimärät. Vihdoin sade lakkaa. Olet taistellut tiesi takaisin kiinteämmälle maaperälle. Sateen jälkeen hyttysiä on, jos mahdollista, entistäkin enemmän. Tulee ilta ja odotat pääseväsi iniseviä paholaisia pakoon teltan suojiin. Avaat telttapussin ja vaikka kuinka etsit, teltan tukikaaria ei näy. Sitten muistat, että siellähän se kotipihalla vaimo viritteli tutun näköisiä kaaria pitämään marjapensaita pystyssä. No tästä voisi jo heikompi mies masentua, mutta et sinä. Istut kannon nokkaan ja päätät, että sujuu se yö tässäkin. Ryhdyt kuivattelemaan vaatteitasi ja varusteitasi. Hämärä laskeutuu ylläsi. Istut järkähtämättä paikallasi. Silmiesi eteen piirtyy keltaisen sävyinen kuva uhkaavasta petoeläimestä, metsiemme kruunaamattomasta kuninkaasta. Sinua ei lainkaan pelota, vaan aistisi valvastuvat äärimmilleen. Näitä hetkiä varten olet metsään tullut. Tuijotat silmästä silmään tuota otsoksi ja kontioksikin nimitettyä otusta ja... Luet petoeläimen alta sanat. Kar.